Nimittäin on olemassa kahdenlaisia ihmisiä. Mitä me tehdään työksemme? Täydellinen! Muun muassa heitellään poroita. Meillä on uusi auto. Auto on päästy ensi. Mua ahdistaa se välillä. Ne muru, ei nää voi olla tässä. Jas! Joella. Minä ja autot ei olla niin hyvä juttu. Täys sähkö. Tällaisia tunttukouluja tänne. Bamsi-gruppeen. Niin hoitoon täks päiväksi. Tilanne nyt siis se, että mä oon täällä tän päivän yksinäni. Ja teen omia juttujani täällä tän päivän ja sitten illalla me kuvataan yhdessä Joen juttuja. Mitä sä teet tänään? Joey pelaa tennistä. Oikeesti, millä vuosikymmenellä vielä eletään, että saa edes paperilaskuja? Maksoin just mun yöllin. Musta tuntuu, että mä en tee mitään muuta kuin maksan veroja. Mutta ei nyt mennä siihen. Nyt luvassa pieni sisältövaroitus. Jos sua ahdistaa kaos ja epäjärjestys, niin mä suosittelen skippaamaan tämän seuraavan minuutin. Nimittäin on olemassa kahdenlaisia ihmisiä. Toiset on sellaisia, että kun ne saa vaikka sähköpostin tai jonkun muun viestin, niin ne avaa sen heti. Ne reagoi siihen heti, jos on sähköposti ja ne ei sitä tarvii, ne poistaa sen heti. Tai jos se vaatii jotain vastausta, ne vastaa siihen heti. Ja jotkut vielä arkistoi hienosti joihinkin kansioihin. Mutta itse en kuulu tähän ryhmään. Mä oon kuulun oikeastaan siihen täysin vastakkaiseen ryhmään, joka tarkoittaa muun muassa sitä, että tällä hetkellä mulla on puhelimessa 10 838 lukematonta sähköpostiviestiä. Kyllä näin, ne on täällä punaisella huutaa koko ajan. Ja iso osa mun ystävistä kauhistelee tätä. Jotkut on sellaisia, että ne ei kestä ollenkaan, jos siellä on yksikin semmonen punainen täppä, joka huutaa, että siellä on viesti, niin siihen täytyy vastata näin. Ja toki siis sellaiset viestit ja mailit ja työjutut ja nämä, mitkä tarvii niinku akuuttia reagointia, niin kyllä siihen kykenen. Mutta jos ne on jotain ei niin akuutteja asioita, niin ne saa kyllä odottaa. Ja tää on jännä, koska siis samaan aikaan, vaikka mun sietokyky tällaiselle tietynlaiselle viestikaaukselle on aika korkea, niin silti mua ahdistaa se välillä. Lähinnä se, että kun on monta eri kanavaa, saattaa olla IGDM-viestit, sitten on vaikka ihan vain ystävien WhatsApp-viestit ja sitten on, niin kuin, on vielä joku Slack-työjutuille sähköposti, joka on semmoinen niin kuin sekalainen soppa. Ja sitten kun jokaisella näillä kentällä vielä yhteensä on niin kuin tuhansia vastaamattavia viestejä, niin kyllä se niin kuin alkaa vähän silleen aina välillä niin kuin kurkkua kuristaa ja näin, koska totta kai sitten just esimerkiksi niin kuin Instagramissa tulevat viestit ja tällaiset, ne on sellaisia, mihin haluaa kyllä jokaiseen vastata. Ja mä mieluummin aina vastaan niin kuin asioihin ajallaan ja annan siihen ajan, kun sitten taas se, että mä vaan nopeasti heittäisin jotain. Mutta tällainen niin kuin hallittu kaos, niin musta tuntuu, että se kuvaa niin kuin täydellisesti sitä mun ihan syvintä olemusta. Että musta tuntuu, että muillakin elämän osa-alueilla, mihin tahansa mä menen, niin mua niin kuin seuraa semmoinen pieni kaos ympärillä.
positiivisessa ja välillä ehkä vähän negatiivisessakin mielessä, mutta no, olisi hauska kuulla, jos siellä on jotain vastaavia tapauksia, tai onko se just sellainen, joka ei kestä, että siellä on niinku yksikään lukematon viesti ja sitä täytyy niinku heti clean up pois. Mä arvostan teitä ihmisiä suuresti. Mutta jos mulla joskus kestää vastata johonkin sun lähettämään viestiin tai kommenttiin, niin se ei missään nimessä tarkoita sitä, ettenkö mä sitä arvostaisi. Päinvastoin mä haluan antaa sille aikaa ja vastata mieluummin kunnolla kuin hätäisesti jotain. Ja sitten taas tää on toinen puoli, että mulla vaan kestää näissä viesteissä. Antakaa se mulle anteeksi. Kiitos. Ei vitsi kyllä taas. Välillä musta tuntuu, että mun oikea niinku nimike, ammattinimike on joku tyhmien kysymysten kyselijä. Mutta mä samaan aikaan koitan itselleni muistuttaa, että ei todellakaan ihan oikeasti ole tyhmiä kysymyksiä. Ja varsinkin niin kun mun hommassa, kun tekee töitä teknisten ihmisten ja devaajien kanssa, joilla siis on niin kun tekninen koulutus ja ymmärrys niin kun tällaisesta teknisestä kielestä. Ja mulla ei sellaista ole, vaan mä opettelen ihan joka päivä ja kaikkia juttuja mä en siltikään niin kun tavallaan ihan loppuun saakka hiffaa. Ja mun täytyy myöskin se hyväksyä, mutta toki mä oon utelias koko ajan oppimaan ja selvittämään lisää. Mutta kaikkea mä en voi tietää, ja sen takia ihmisellä on suu ja kieli, jolla puhua. Eli sit vaan niinku, rohkeasti vaan oikeasti kysyy, kättä pystyy niinku, tavallaan tyhmyyden merkiksi. Jos ei jotain tiedä, tai osaa, tai ymmärrä, niin silloin kysytään, selvitetään ja niinku, opetellaan niitä asioita. Että eihän meistä kukaan niinku, kaikkea voi tietää. Mut joo. Musta tuntuu, että se on mun niinku everyday job. Mut se on toisaalta kivaa. Mä opin joka päivä tosi paljon kaikkea uutta. Jes, nyt läppäri kiinni ja päivä jatkuu tuolla ihan meillä kotona, kuvaillaan siellä Joeille juttuja. Ajattelin, että mä voisin nyt kävellä kotiin, koska vähän huolestuneena taas silmäilin tätä mun aktiivisuuskelloa. Ja kellohan on siis reippaasti yli 5 ja mulla on semmonen 10% aktiivisuudesta nyt tältä päivältä täytetty, mutta semmoista välillä on. Mut nyt tekee kyllä hyvää haukata vähän raitista ilmaa, niin saa aivot vähän fressiä happea. Täällä on taas kunnon meissinki käynnissä. No säkin tulit. Welcome home. Tulee ihan mieleen ne ajat, kun tämä koko show oli joka ikinen päivä täällä kotona. Mä muistan. Muistelin just ihan samaa. Löytikö kaikki? Tuon käsi avaa se, mä teen näin. Sitten leikkautuu alhaalta ylöspäin, käsi riputtelee juttu. Miks mä tästä? Et. Ha? Sä äsken sanoit, että tänne päin. Tältä puolelta. Tältä puolelta, niin että se töröttää tänne päin. Niinkö? Mä sanoisin tältä puolelta. Mä en sano freimaa. Sitten mä menen tonne eteen. No, ole hyvä. Tunti, mä varmistan aluksi, että nuo oreot on niinku tasaisesti sen jäätelön sijassa. Mä haluan, että sä vaan nyt pistät sen jäätelöön ja sitten sekoitat sen nyt, että se on niinku täynnä, piukassa. Joo, mutta onko näitä oreoita tasaisesti tuolla joukossa? Ympärillä. Joo.
Kyllä. Tasaisesti. Siis sekasin vaan. Just. Sekasin vaan. Tykkää videosta, jos söisit tätä. Muuten nämä samat turkoosikipot ja masina, mikä oli tuolla vielä toisella videolla. Jääkelvoja. Saat myös ottaa tuossa tässä olevat mansikatusmaiset. Sitten kun sä pistät ne, jätä se käsi vaan sinne, niin kuin näin. Jätä se käsi. Okay. Tupan tänne päälle. Apaa tohon kohtaan. Ei niin pitkä käsi. Okay. Okei, okay, valmis. Jätänkö tohon kohtaan käden? Käy. Okei. Okay. Valmis. Ota vähän vauhtia siihen. 1, 2, 3. Yes. Kysy mitä arvoa. Hyvän näköiset mansikat. Joo. No niin, sit pistää mansikat. Täydellinen! Just niitä hetkiä, kun miettii, että mitä me täällä arkiillat oikein duunataan, mitä me tehdään työksemme, muun muassa heitellään oreoita ja mansikoita ja sen sellaista. Keskity. Amis. Mm-hmm. Ja nyt. Yes. Täydellinen. Oota nyt, katos. Mä yritän päästä tähän. No niin. Uudestaan. Nyt. Yes. Pidempi, sä varppailet liikaa, se näkyy. Okei. Mitä mä teen? Sä varppailet liikaa, että näin sä syötät. Mä haluan kunnon semmosen niin kuin slide. Okei. Okay. Okei, okay, valmis? Okei. Okay. Mä otan vähän vauhtia sitten. Joo. Käsi eteen. Valmis? Ja nyt. Uusi. Yes. Oi, parka. Noni, se on se. Shoot is done! Fuck yeah! Nyt saa laittaa murutelkkarin päälle. Suomen lätkä käyntiin. Mä alan siivoamaan samaa. Onko tää hyvä erä? Nyt on saatu päivä päätökseen. Me katsellaan vielä vähän peliä loppuilta. Kiitos sulle, että katsoitte videon. Muista laittaa peukku pystyyn, jos tykkäsit. Ja muista myös tilata kanava, jos et vielä tilaa. Nähdään ensi perjantaina. Moi moi!